I want to play with you also. Oh, wow. Wow. Do you want I take the female? Wow. Wow, super. Onpa hieno. On hieno. Wow. Ootpa pätevä. Ootpa pätevä. Oho, yes. Wow. Onks vähän vahva tyyppi? Onko vähän vahva tyyppi? Onko? Ho, yes. Ho. Vau. Ho. Ho. Oi, mikä ravistus. Oho. Yes. No niin. I will eat this toy. I will eat this toy. Juu, mikä ravistus. Super. Noi. Joo. Joo. Oh. Yes, just playing with the puppies. Oi, oi. Vieläks jaksat vähän? Vieläkö jaksat? Vieläkö jaksat? Joo, vau. Pitäisikö ottaa jotain Ota jotain aviotteja. vähän sitten. Saat sä yhtään tämmösen? No niin, mä en oo kyllä niin näppärä näissä sitten taas. No niin. Mennäänkö me maahan? No ei me kyllä mennä maahan asti. Bisogna fare qualcosa per l'agnello. Hyvä. Ihan pieni pala. You need more easy food diet. Oops. No, se oli viimeinen pala. Se oli viimeinen pala. Se oli viimeinen pala, niin. Se oli viimeinen pala, joo. Vau.